tylsää. Jep. Ja kuuma. Hei, mä sain idea. Kannataanko vastaa tai kärsi? Mikä se on? Se, että jos vastaa, saa 1 pisteen, mutta jos ei vastaa, niin sitten toinen saa keksiä sille rangaistuksen. Okei, fine, tän kerran. Käy, jos kaadetaan vedet päälle. Nami, haluaisitko sä purra meidän uutta oppilasta tai ratsastajaa? Joo. Sä oot niin kaunis, Nami. Kumpa mä pääsisin sunkaan tallille? Ei tallille. Miten mä puhun? Ratsastustunnille. Se oli... Au! Nami! Hei, se oli oikeesti. Mä oon niin pahoillani. Ei, anteeksi. On kuule muitakin ratsastajia kuin vaan mä. Olisinpa vaan mä. Lady, haluaisitko sä varastaa mun porkkanoita? Koska porkkanoita ei voi olla koskaan liian paljon. Ei mitä? Niin, totta kai mä voin varastaa ne itselleni, mutta jos sä haluat, niin mä voin antaa sun sit pari. Mitä sä höpiset? Mene jo, mene! Days. Siinä. No Kristo, nyt kun sä syöt noita sun porkkanoita, niin haluaisitko sä antaa ne mulle? Mitä? Joo. Ota sun porkkanat, mä en mitään sun tyhmiä rangaistuksia halua. Eikä varmaan Namikaan. Mitä? Mun sit on vaan parhaita. No Nami, anna sit joku tehtävä tai rangaistus. No kumpi haluu rangaistuksen? Nami. Okei, Nami. Haluaisitko sä olla Kriston kanssa yhdessä? Ole sen kanssa. Okei, tästä mä Ai mistä? Kristo. Noniin, sano se. Mikä? Haluaisitko alkaa munkaan ole yhdessä? A, me ollaan ihan eri värisiä. B, sä oot ruma. C, no et sä kyllä ruma. C, en mä nyt vaan halua olla sunkaan. Sä voisit olla koiran kanssa. Sä sovit sen kanssa hyvä. Koirat. Se siitä. Kysykää multa. Hei, mulla paha on näitä papanoita, niin haluaisitko sä syödä niistä parin? Ja voit ottaa myös pissaa, jos sä haluat juoda. No en. Mä otan sen rangaistu. Okei. Sä et vielä syönyt noita porkkanoita ja anna ne mulle. Mitä? Ei, kyllä mä oon ne syönyt. Mikä mä oon ne syönyt? Ai oota vai? No, Lady, totuus. No mä annan sun totuus vai tehtävä? Totuus vai tehtävä? Totuus. Kerro tästä olisi hyvät ja huonot puolet. Hyvä puoli on se, että täällä on kivoja ratsastajia, paitsi eli se oli... Hei, me ollaan puhuttu tästä, ei puhuta toisen selän takana. Ja huono puoli on se, että Krist on täällä. Aika hyvä vitsi, sä oot hyvä vitsailee. Kyllä mä sen tiedän, että mulla on hyvät vitsit. Mitä? Ootteko te ollut täällä näin kauniisti? Joo. Te ootte kyllä ansainnut porkkanat. 100 porkkanaa, 100 porkkanaa, 100 porkkanaa. Mitä? Missä kaikki porkkanat on? Mutta mun pitää nyt mennä tehdä. Kiitti kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa. Nähdään
lyhyt elokuvassa ja muistakaa ehdottaa siihen jotain. Ja muistakaa äänestää mua, niin mäkin voi ehkä mennä siihen lyhyt elokuvaan, mutta moikka!